Jeesus ei tullut tuomaan uskontoa, vaan suhteen Jumalaan. Hän tuli palauttaa sen suhteen, mikä oli maailman luomisen alussa. Kun oli Aatami ja Eeva puutarhassa, niin Jumala käveli heidän kanssa. Heillä oli läheinen suhde Jumalaa, mutta synti rikkoi sen suhteen. Ja siitä lähtien Jumala loi suunnitelman, miten hän voi palauttaa meidät yhteyteen hänen kanssaan. Ja Jeesus teki sen. Jeesus kuoli ristillä. Hän kantoi kaikki meidän synnit, kaiken sen tuomion, kaikki kiroukset itsensä päällä. Että se yhteys Jumalaan voisi palata, että voitaisiin taas kävellä Jumalan kanssa. Ja sitä Jumala haluaa. Hän haluaa suhteen meidän kanssa. Hän ei halua, että suorittaa uskontoa ja käymään väkisin kirkossa, väkisin rukoilemaan ja tekee väkisin asioita. Ei ollut ikinä kyse siitä, vaan siitä, että me ollaan kaikki tehty syntiä ja me ollaan kaikki sen takia Jumalan kirkkautta vailla. Synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armo lahja on meille iankaikkinen elämää Jeesuksessa Kristuksessa, ja jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, niin pelastuu. Sitä Jumala haluaa. Hän haluaa antaa meille armon, hän haluaa antaa meille rauhan. Hän on tullut tuomaan sen armon. Ei Jumala halua tuomita sua. Ei Jumala ole sellainen vihainen isä, joka istuu jossain pilven päällä ja tuomittaa kaikkia vääriä asioita, me tehdään. Vaan Jumala näkee, että synti tuhoaa meitä, synti satuttaa meitä, se rikkoo meitä sisäisesti ja se pitkällä juoksulla tekee vaan hallaa meidän elämässä. Mutta me ei välttämättä siinä hetkessä tajuta sitä, me ajatellaan vaan, että tästä tulee hyvä olo ja tämä auttaa tähän mun oloon, niin mä haluan tehdä tätä. Mutta vaan Jumala voi antaa sulle sen rauhan, mitä sä etit niistä kaikista aineista, kaikista parisuhteista, rahasta tai mistä tahansa, niin sä et voi ikinä löytää sitä siitä, koska sun sielu on luotu, ole yhteydessä Jumalaan. Ja se vaan Jeesus voi antaa sen sulle, vaan Jumala voi palauttaa sulle sen rauhan, mitä sä etit. Ja Jumala kutsuu täällä jokaista tänään. Hän kolkuttaa meidän sydämen ovella, mutta se on meidän tehtävä vastata siihen kutsuun. Jumala ei halua tuomita sua, hän rakastaa sua. Hän on luonut joka ikisen ihmisen. Hän rakasti maailmaa niin paljon, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoa hukkuisi, vaan että hänellä olisi iankaikkinen elämä. Meidät on pelastettu armosta, uskon kautta, ei meidän omien tekojen kautta. Me ei voida lisätä siihen mitään itse. Kukaan ei voi tehdä tarpeeksi hyvää, että päästäisiin taivaaseen, että Jumala katsoisi meitä silleen, että no vitsi, tää on nyt hyvä ihminen, koska vaan Jeesus oli hyvä. Jeesus on ainut, joka oli hyvä. Hän oli hyvä Jumalan silmissä. Hän olisi ansainnut ikuisen elämän. Hän olisi ansainnut suoran pääsyn taivaaseen ilman sitä kuolemaa ristillä, mutta hän otti sen kuoleman, että meillä voisi olla pääsy myös taivaaseen. Ei hän olisi ansainnut sitä, mitä Jeesukselle tehtiin, kun hänet pahoinpidettiin, hän laitettiin ristille, hän koki ihan hirveän kidutuksen. Ei Jeesus olisi ansainnut sitä, me oltaisiin ansaittu se, koska Jeesus ei tehnyt syntiä, mutta me ollaan kaikki tehty syntiä, ja synnin palkka on kuolema. Mutta Jeesus kantoi sen meidän tuomion itsensä yllään. Ne on hyvät uutiset, että meidän ei tarvii mennä helvettiin, meidän ei tarvii mennä kadotukseen. Se kaikki on jo täytetty. Jeesus on jo täyttänyt sen kaiken. Me voidaan vaan uskon kautta ottaa vastaan sen, mitä meidän puolestaan on jo tehty. Meidän pitää syntyä uudesti ylhäältä, meidän pitää täyttyä pyhällä hengellä, meidän pitää saada uusi sydän. Jumala lupaa, että hän antaa meille sydämen, sen kivisydämen tilalle. Että meillä olisi edes mitään halua elää Jumalalle. Jumala ei halua laittaa sua mikään lain alle. Jeesus on tullut vapauttaa meidät lain kirouksesta. Me eletään hengen lain alla. Sitten me tarvitaan se, että me kohdataan Jumala oikeasti elävällä tavalla. Me synnytään uudesti ylhäältä, että me synnytään uudesti vedestä ja hengestä. Muuten kukaan ei voi päästä taivasten valtakuntaan. Sitä Jeesus haluaa, että saatte sen kohtaamisen.